Morjesta päivää. Moni miettii kahden käden perhovälineiden hankintaa. Ja ne miettii, että hei, pitää varmaan sijoittaa tonneja, että saa hyvät välineet. Taikka pitää varmaan olla kymmenien vuosien harjoittelu takana, että semmoset voi ostaa. Ja pitää käydä ainoastaan kalliilla lohijoilla, että niiltä voi käyttää. Tämän videon tarkoitus on kertoa, että välineet on halpoja, heittäminen on helppoa ja sitä voi tehdä ihan joka paikassa, joella, järvellä, merellä. Helpoin tapa aloittaa on kahden käden välineillä Eumerin Tosi Easy Setin kanssa. Me ollaan rakennettu tämmönen 14-jalkainen 90-luokan setti, missä on mukana vapa, kunnon alumiininen kela ja helppoheittone painopäällä varustettu VF-siima. Eli VF-siima tarkoittaa weight forwarded, eli painotettu etukartio, jossa on juoksusiima sitten yhdessä. Eli siinä on yhtä puuta, ei tarvi miettiä, että minkälainen ampumapää tähän settiin pitää sitten hankkia tai minkälainen juoksusiima. Ne on kaikki valmiina. Tässä on kelluva siima ja sitten täällä paketissa siiman päässä on tämmönen kirkas Interin poliliideri, millä me saadaan sitä perhoa pikkasen painotettu. Ja siiman päähän laitetaan sitten Eumerin painotettu putkiperho, millä sitten lähdetään kokeilemaan. Hei, nyt käydään läpi, kuinka tämä setti laitetaan kasaan ja kuinka sillä heitetään. Ja tämän videon jälkeen, jos sulla setti jo löytyy, niin katso video, sillä sä tuut oppimaan heittämisestä paljon yksinkertaisia helppoja niksejä. Ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Nyt kun setti laitetaan kasaan, niin homma lähtee aina siitä liikenteeseen, että otetaan nämä vavanosat esille. Settihän kulkee mukavasti tämmöisessä kestävässä kuljetusputkessa, eikä tarvi vavasta ottaa kelaa erikseen. Vapa lähdetään kasaamaan siten, että otetaan tämä kevyin yläpää ensin, eli kärkiosa, ja pistetään se paikoille. Täältä näkyy täällä vavassa pienet pisteet, jotka laitetaan kohdalleen, niin silloin me tiedetään, että pisteet kun on kohdallaan, niin nuo siimalenkit kulkee sitten oikeassa suunnassa eikä kierrä. Sen jälkeen lisätään sitten seuraava osa, ja viimeisenä laitetaan sitten tämä painava tyviosa. Nyt meillä on niin sanotusti vapa kasattu. Sen jälkeen otetaan täältä kelalta siima tästä kohti ylös. Ja otetaan tästä semmonen 4-5 metriä löysää siimaa. Jarru voidaan ihan pikkasin se. Ja sitten me aletaan pujottaa. Pujotetaan lenkki kerrallaan. Tän siiman voi pistää kaksinkerroin, niin se menee nätisti lenkeistä läpi. Ja vava voi sitten tonne vähän kauemmaksi laittaa, niin saadaan sitten tuotua siima hyvin ja se ei sitten vapa vaurioidu, se ei tuolla maassa kolise. Tässä vaiheessa kannattaa olla tarkka, nimittäin joskus on ollut niitä tilanteita, että kun lähdetään heittää, niin huomataan, että hei, yhdestä lenkistä on siima jäänyt laittamatta ja siinä on jo sitten hyvässä tapauksessa perhokin keritty laittaa päähän. Ups. Nyt on asennettu siima vapaa tänne poliliiderin päähän. Niin tänne lisätään tämmönen vajaa metrin mittainen kirkas monofiilin pätkä. Eli tää on se osa, mikä sitten vaihtuu. Että jos perho jää joskus pohjaan tai siima katkee, niin tätä on hyvä vaihdella tätä monofiilin pätkää. Ei lähdetä tätä poliliideriä leikkaamaan, koska se on tärkeä osa heittosiimaa, millä saadaan sitten tehty niitä helppoja heittoja. Eli aina pätkitään sitten tätä niin sanottua monofiilia täällä poliliiderin päässä. Syksyllä kun vedet viilenee, niin perhossa saa olla koko ja näkö. Tää on tämmönen oranssi-musta kettusiipinen putkiperho, missä on pieni messinkiputki täällä rungossa. Nyt me saadaan sitä sitten pikkasen myös painotettua ja upotettua, mutta putkiperho laitetaan seuraavasti kiinni, eli työnnetään siima täältä perhon läpi. Perho tippuu sinne siimaa ja sitten voidaan käyttää 1, 2 tai 3 haara koukkuu ja koukku kiinnitetään ihan normaali solmulla, eli mä käytän tämmöstä, viedään siima tuolta koukusta läpi, tehdään 5 kierrosta
viedään lenkistä läpi ja sitten kiristetään. Tässä voi sen sitten kiristyksen varmistua ja tämä solmu ei ole kyllä pettänyt. Todella yksinkertainen. Tämän voi napsauttaa poikki niin jättää siihen semmoisen puoli senttiä. Sitten työnnetään hei koukku perhoa. Täällä on pieni muoviputki, missä se sitten pysyy. Ja monta kertaa, kun kala ottaa kiinni, niin koukku jää kalan suuhun ja tämä perho liukuu pois. Eikä tässä sitten, kun on lyhytvartinen koukku, niin se kala pysyy paremmin. Että jos tämä koukun varsi olisi pitkä, siinä koukun varressa on silloin vipuvarsi, mitä kala käyttää hyödyksi itsensä irrottamiseen. Eli lyhytvartinen koukku, niin vähemmän karkuutuksia. Ja putkiperhossa voi aina sen koukun vaihtaa, jos vanha on tylsä. Hei, nyt me ollaan valmiita kalastamaan. Siima on vedetty läpi, perho on päässä. Käydään läpi, miten heitetään kahden käden välineillä kevyesti ilman, että me hajotetaan meidän olkapäitä. Setti on kasassa, niin me ollaan seuraavaksi valmiita sitten heittämään ja kalastamaan. Totta kai, heittoharjoitukset voi alkuun tehdä vaikka villasukalla. Taikka voi pistää jo heti sen perhoon. Jos se osuu puuhun, niin se tuo kärsivällisyyttä ja vahvistaa vähän sitä meidän itsehillintää. Mut hei, käydään läpi, kuinka heitetään kahden käden vehkeillä. Heitetään se perho tohon veteen. Otetaan siimaa täältä kelalta suoraan semmosen ampumapään verran. Ja sitä voidaan tuolla vavalla edestakaisin heiluttaa tuolla. Niin siinä on nyt vavan kärjen ulkopuolella se ampumapää. Eli tässä on kaksiosainen tää siima. Tää oranssi siima on niin sanottu juoksusiimaa. Ja sitten tuo ruskea etuosa, niin se on se ampumapää. Ja sillä me sitten on helppo heittää ja mukava ohjailla sitä perhoa. Jos meillä olisi nyt todella ohut tämä juoksusiima ja erillinen ampumapää, niin jos me mennään vaikka isolle koskelle ja halutaan sitä perhoa ohjata, niin eipä onnistukaan. Mutta tämmöisellä koko pitkällä siimalla, niin me pystytään sitten helposti se homma tekemään. No nyt meillä on ampumapää tuolla ulkona. Meidän ei tarvi alkuun ottaa täältä kelalta hirveästi löysää, eli voidaan ihan tuolla ampumapäällä harjoitella. Ja jokainen heitto lähtee siitä, että me annetaan virran suoristaa se siima, taikka me rullataan se siima suoraksi alavirtaan. Eli rullausheitto menee näin. Me pistetään vapa tähän taka-asentoon, että siima tulee vavan taakse. Ja tästä näin niin sanotusti huiskastaan eteenpäin, ja me saadaan se siima oikeemmin. Sitten me aloitetaan tekemään se heitto. Aloitetaan alaheitto, koska se on eniten käytetty. Se on helppo heittinä ahtaissa tiloissa. Jos on selän takana kivikkoa, pusikkoa, mitä tahansa, niin alaheitto on mukava. Eli nyt kun on siima tuolla alhaalla, niin pidetään huoli siitä, että kun heitto lähtee, niin vavan kärki on lähellä veden pintaa. Ja ensimmäinen vaihe. Mä nostan vavan kärjen tuolta vedestä tänne alavirran suuntaan oman rannan puolelle. Toinen vaihe. Mä piirrän tonne suoraan sivulle joulupukireen jalaksen. Elikkä se on oikeesti, kun mä oon nostanut, niin seuraava liike lähtee ihan suoraan sivulle ja sitten nostetaan käsiä ylös. Se näyttää tältä. Nyt on tehty toinen vaihe, elikkä joulupukireen jalas. Meille tuli automaattisesti D-lenkki tonne sivulle. Ja sitten meillä on viimeinen vaihe, eli meidän pitää heittää se siima eteenpäin. Se tapahtuu sillä tavalla, että mä lukitsen nyt tämän ylemmän käden, eli se ei enää liiku, ja mä vedän tämän alakäden täältä kohti napaa. Niin silloin se ampuu sen siiman katapultin lailla eteenpäin. Ja nyt kun nuo kolme liikettä yhdistetään, elikkä nyt mä teen uuden heiton, mä suoristan siiman alavirtaa. Mä nostan siiman alavirran suuntaa pikkasen rannan puolelle. Mä teen joulupukin reen jalaksen, pidän pienen tauon ja nyppään sen vavan kohti vatsaa, niin se siima lentää. No nyt sitten perehdytään vielä paremmin noiden liikkeiden sisälle. Eli kun se siima on rullattu alavirran puolelle, me nostetaan, niin sen noston aikana se koko perho siima tulee ylös.
Sen jälkeen, kun me nähdään, että hei, koko perhosiima on ylhäällä, me lähdetään viemään se vapa nousujohteisesti suoraan tonne sivulle ja se koko ajan koho. Se ei sivulle viennin aikana, se ei laske kertaakaan. Eli se menee ihan suoraan ja sit nousee. Niin silloin me saadaan täydellinen D-lenkki. Eli siinä ei ole, kun tehdään se lopullinen heitto, niin siinä ei ole aikaa hirveästi odotella. Totta kai harjoitteluvaiheessa on. Eli kun me on nostettu siima ylös, tehdään joulupukin reen jalas. Niin silloin se on täydellisesti tehty, kun ampumapään, eli heittopään, se kärki, se tulee tuohon meidän rinnalle. Silloin se D-lenkki on tarpeeksi kaukana, kun me tehdään se viimeinen vaihe. Lukitaan tämä ylempi käsi ja vedetään tämä alakäsi, niin se siima lähtee siitä sitten liikenteeseen. Jos se perhosiiman pää jää liian tuonne eteen, niin se tahtoo laahata se heitto eikä se aukee. Ja jos se perhosiiman pää tuonne sivulla vie, niin se menee liian taakse, niin se niin sanotusti luistaa tyhjää eikä se heitto lähde siitäkään. Eli ne kaksi ensimmäistä vaihetta on melkein tärkeimmät, eli kun siima on suoristettu, me nostetaan alavirran suuntaan. Sieltä välitön joulupukin reenialas, pieni tauko ja sitten se etu eteenpäin vienti. Ja mitä muuta tapahtuu ton taakse viennin aikana? Kattokaa mun käsiä. Tää voi olla jollekin hyvä muistisääntö. Eli kun ensimmäinen vaihe on tehty, nostettu se siima vedestä. Toinen vaihe, joulupukin reenialas. Mun toinen käsi, se menee tänne kännykän vastausasentoon. Eli mä näytän vielä kerran, mä suoristan alas. Mä nostan siiman ylös vedestä. Ja tuon joulupukin reen jalaksen ja mun käsi tulee tänne, että morjesta, morjesta, vastataan kännykkään. Ja edes etuvienin aikana tämä yläkäsi, kännykkä jää sinne korvalle ja alakäsi vetää kohti napaa. Silloin meillä vapa pysähtyy tonne ylös ja me saadaan paljon ilmavampi heitto. Elikkä vielä kerran otetaan se kännykkä siima suoraksi alavirran puolelle. Nostetaan ylös vedestä. Joulupukin reen jalas. Kännykkä korvaa ja lukkoo. Ja siima lensi koko matkan ylhäällä. Ei kuulunut isoja viuhahduksia, vauhahduksia. Elikkä tää ne perushommat, mitkä kannattaa harjoitella, niin saa siitä harrastuksesta paljon enemmän. Se ei ole iso juttu. Isoin virhe, minkä suomalainen mies tekee, se johtuu ehkä vanhasta tottumuksesta, mutta kun me on, nostetaan ylös, tehdään joulupukin reenialas, niin me painetaan tää siima itse veteen tuolla vavalla. Eli tämä vapa laskee tonne alas. Niin silloin tuo perhosiima aukee isona lenkkinä. Mutta jos me pysäytetään se vapa tonne ylös, lähes pystyy, niin silloin se siima jaksaa lentää tonne taivaalle. Ja se menee todella kapealla luupilla eteenpäin. Ja silloin vaikka olisi kova tuuli, niin me saadaan se perho lentämään. Mutta kahden käden alaheitto, se on todella mukava, kun viittiin ne kolme vaihetta opetella. Ja sen jälkeen sitä voidaan sitten modifioida. Yksi mukava heitto, se on niinku päivitys tuohon alaheittoon, on tämmönen Snap D. Eli me suoristetaan rullausheitolla taas siima alavirtaa. Me nostetaan vapa ylös vedestä. Ei tehdäkään joulupukin reenjalasta, vaan tehdään puolikuu. Suoraan vavan kärjellä tonne alavirran puolelle. Mä pyöräytän vavalla. Siima tulee tuohon meidän rinnalle, pieni riuhtaisu taakse ja just kun siima on irtoamassa vedestä, me toimitetaan se siima eteenpäin. Saadaan heitettyä kivasti, jos siinä on puita pusikkoa edessä. Elikkä todella mukavia heittoja ja totta kai siihen loppuu, niin se myttyheitto. Kaikki haluaa sen aina osata. Eli kun siima on suoristettu alavirtaa, me nostetaan vavan kärki sillä, että siima osuu nenän päähän keskivirran kautta pari pyörähdystä ja sitten vapautus vastarannalle. Miksi sen nimi on myttyheitto? No sen takia, kun sitä on harjoiteltu ihan sikakauva. Ja niin monta kertaa tuuli toisen silmille mytyssä. Hei, toivottavasti näistä oli sulle apua. Tosi easy setti. Varma valinta. Tässä on nyt VF-siima valmiina. Toki siihen voi ostaa kaveriksi ampumapäitä.
Siihen saa oman kelan, mutta ampumapäinä Eumerilta löytyy kelluvaa sekä uppoavaa tämmöistä tehoampumapää. Silloin mukava sitten heitellä. Ja alkuun pärjää tällä kelluvalla rungolla. Tähän voidaan tähän perhosiiman päähän ostaa näitä poliliidereitä, eri uppoavia. Eli sieltä löytyy tosi painavaa. Ja nyt mulla on sitten matalan veden aika ihan tämmönen kirkas Interin poliliideri. Ei mitään hei. Mä toivon, että sä sait tästä videosta muutaman vinkin ja pistä meille kommenttiin, mitä sä haluut oppia lisää perhokalastuksesta tai mistä tahansa liittyen kalastukseen. Kommentilla me saadaan se infotietoa ja me voidaan sen perusteella sitten tehdä lisää videoita. Kiitoksia, mukavaa syksyä, mukavaa talvea ja vielä mukavempaa ensi kesää. Silloin lohi nousee jokeen. Palataan ja morjens morjens.